to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Eipä mene kuukautta, hyvä jos viikkoa, ettei joku kansanedustaja tai virkamies jäisi kiinni veronmaksajien rahojen kuppaamisesta tai muusta korruptiosta. Joulukuun suhmurointikisan voittaja on lapsiasiavaltuutettu ja SDPn eduskuntavaaliehdokas Tuomas Kurttila, jolla vaikuttaisi menneen omat ja veronmaksajien rahat mystisesti sekaisin aivan tässä vaalien alla. Uutissuomalainen oli perkaillut Kurttilan taksikuitit, joista kävi ilmi, että viimeisen 3 kuukauden ajalta laskua oli kertynyt yhteensä yli 5000 euroa. Työpäivää kohentaa tekee noin 80 euroa, mitä on vaikea pitää kovin kohtuullisena ilman erityisen painavia selityksiä. Ja selityksiä Kurttilalla kyllä oli tarjota, mutta ei mitään sellaista, mikä olisi hälventänyt epäilyksiä korruptiosta. Kurttila oli esimerkiksi ajanut 600 eurolla Oulusta maalipiirinsä Jyväskylän taksilla, vaikka näiden kahden kaupungin välillä kulkee yllin kyllin junia ja busseja. Mä itse ajattelen, että työmatkana maksatetun reissun tulisi liittyä lapsiasiavaltuutetun toimenkuvaan, joka on siis edistää YK:n lasten oikeuksien sopimuksen toteutumista Suomessa. Vai eipä liittynyt? Tuolloin Kurttila oli menossa Naisjärjestöjen keskusliiton eli Nytkis ry:n järjestämään naisten kokemaa väkivaltaa käsittelevään seminaariin. Mielenkiintoisena kuriositeettina mainittakoon, että Nytkis ry:n puheenjohtaja sattuu olemaan Kurttilan puoluetoveri, SDPn kansanedustaja Tytti Tuppurainen. On toki ymmärrettävää, että Kurttila haluaa näyttäytyä urastaan päättävien poliitikkojen ja sidosryhmien järjestämissä tilaisuuksissa, mutta veronmaksajilla ei ole velvollisuutta osallistua lystin maksamiseen, sen enempää taksi- kuin palkkakulujenkaan suhteen. Viime lokakuussa Kurttila taas ajoi taksilla Helsingistä Harjavaltaan, lapsen asialla tilaisuuteen, jonka järjestämiseen myös puolueensa SDP osallistui. Harjavaltaankin pääsee bussilla varsin mainiosti, mutta Kurttila valitti taksin vedoten kiireeseen ja siihen, että oli sairaana. Jos on niin sairas, ettei pysty bussilla kulkeen, niin pitäisi jää kyllä kotiin sairastaan eikä suhata taksilla muitten piikkiin. Selkeän moraalikadon lisäksi tässä tapauksessa erityisen hämmästyttävää on Kurttilan, tai siis veronmaksajien, taksikyydestä maksamat hinnat. Google Mapsin mukaan esimerkiksi Helsingistä Harjavaltaan on 217 kilometriä, jonka taittaminen kestää noin 2 tuntia 38 minuuttia. Kun vertailee esimerkiksi taksi Helsingin ja lähitaksin hinnastoihin, niin näyttää siltä, että Kurttila on maksanut arviolta 150 euroa ylimääräistä matkastaan Harjavaltaan. Oulu-Jyväskylä välistäkin O-taksin hinnastolla ylimääräistä kertyi noin 45 euroa. Mä ymmärtäisin kämmin, jos Kurttila olisi ottanut vaikka yöllisen kännitaksin esimerkiksi Budapestin keskustasta, mutta nyt vaikuttaisi arvon valtuutetulta harkintakyky sumentuneen tavalla, joka on mahdollista vain toisten rahoilla porsastellessa. Kolmantena esimerkkinä Uutissuomalainen nostaa esiin Kurttilan matkan Äänekoskelle demaritaustaisen eläkeläisjärjestön joulukökkäjäisiin, jonne mentiin totuttuun tapaan taksilla. Paluu tapahtui poikkeuksellisesti maailmanluokan rockistara Elkeen lentokoneella. Mysteeriksi jää, miksi noin 40 kilometrin yhdensuuntainen matka piti taittaa lentäen, ja miksi Kurttila osallistui mieluummin demarieläkeläisten juhlan eikä Helsingissä samaan aikaan järjestettyyn lapsen oikeuksien ajankohtaispäivään. Mutta vanha kyberpunkkarin sananlaskuhan kuuluu, että tyyli ennen tarkoitusta. Tästä keikasta lasku veronmaksajalle oli onneksi vaatimaton 330 euroa. Kurttila selitti matkakulujaan myös sillä, että hänen toimessaan on tärkeää jutella niin taksikuskien kuin eläkeläistenkin kanssa. Tällaiset läpinäkyvät hätävalheet on aivan täyttä sontaa. Sen tietää aivan jokainen, myös Kurttila itse. Muutenkin Kurttilan halu keskustella asioista avoimesti on kyseenalaistettava ottaen huomioon, että hänen Twitterissä osoittamastaan blokkausinnosta on käyty keskustelua aivan lehteenkin palstalla asti. Vaan pari viikkoa sitten hän blokkasi edeltäjänsä Maria-Kaisa Aulan, joka erehtyi kyseenalaistamaan Kurttilan samanaikaista toimimista lapsiasiavaltuutettuna ja SDPn kansanedustajaehokkaana. Ehkä kannattaisi pohtia omaa käytöstä sosiaalisessa mediassa ennen kuin on tilanteessa, jossa juttukaveri täytyy tilata taksikeskuksesta. On vielä ymmärrettävää, että lapsiasiavaltuutetun somekanavien kautta julkaistaan Kurttilan vastaus saamansa kritiikki. Mutta se on erikoista, että nämä mediat valjastetaan puolustamaan suurta johtajaa useilla someviesteillä, vaikka kritiikin kohe on juurikin Kurttila, eikä lapsiasiavaltuutettu instituutiona.
Esimerkiksi oikeusministeriössä työskentelevä Joonas Könttä kyseenalaisti Kurttilan toiminnan, jolloin lapsiasiavaltuutetun Twitter-tililtä hyökättiin takaisin ja täkättiin jopa Köntän työnantajan mukaan keskusteluun. Sama linja lapsiasiavaltuutetun Twitter-tilillä jatkuu koko keskiviikko aamupäivä. Propsit toki Kurttilalle siitä, että lapsiasiavaltuutetulle annetuista määrärahoista jää euroja yli, mutta se ei silti oikeuta muuta perusteetonta rällästämistä, eikä millään tavalla ratkaise sitä ongelmaa, että oman alansa ylin virkamies tekee SDP:lle vaalikampanja saaden samalla medianäkyvyyttä virkansa puolesta. Ja jokainen, joka väittää, ettei Kurttila tietenkään tee vaalikampanjaa virkamiesasemansa hyväksikäytten, niin kattokaapa esimerkiksi tää MTVn uutisten haastattelu ja kertokaa mulle ihan vakavalla naamalla, etteikö tällainen SDPn vaaliteemojen papukajamainen toistaminen ja hallituksen osoittaminen sormella mukaan ole vaalikampanjointia. Mihin pitäisi puuttua ihan ensimmäisenä? Ensimmäinen on se, että me suomalaiset ymmärtäisimme, että meillä on tässä maassa köyhyyttä. Tämä yhteisen taju täytyy vahvistaa. Toinen on se, että koulu täytyy suojata köyhyydeltä ja koulutuksen maksuttomuutta on vahvistettava myös toisella asteella. Toisen asteen maksuttomuus on välttämätöntä juuri siksi, että meidän lapset ja heidän perheensä joutuvat suuriin vaikeuksiin, kun perheessä on vähävaraisuutta ja opintiellä ollaan. Materiaalimaksut ovat suuria, kirjojen ostamiseen menee rahaa. Tarvitaan vahvempia kirjastoja, tarvitaan kyllä maksukattoja. Myös kustannuksille yhteiskunnan pitää säädellä sitä, paljonko näistä kirjoista katetta muun muassa saadaan. Suomi ei selviä. Emmekä me ole enää sivistysvaltio ja yhteiskunta, jossa kaikkien lasten lahjakkuudet saadaan täyteen käyttöön myös yhteiseksi hyväksi. I don't want to live on this planet anymore. Kurttila olisi viisas, jos ojentaisi vaalikampanjan ajaksi valtikan sijaiselle. Ja sijaisesta puheen ollen, kirsikkana tämän tapauksen kakussa on se, että oikeusministeriön sääntöjen mukaan Kurttilan matkalaskut hyväksyy hänen sijaisensa, eli tässä tapauksessa hänen alaisensa. Mitä luulette, monellako alaisella on kanttia haastaa esimiehensä matkalaskujen oikeellisuutta? Että tällainen keissi tällä kertaa. Media-alaa opiskeleville nuorille vinkiksi, että tätä korruptiota, suhmurointia sekä siltarumpuja eturyhmäpolitiikkaa harjoitetaan Suomessa miljardeilla euroilla vuosittain. Jos te haluatte tehdä työksenne laatujournalismia, niin näiden kansalaisjärjestöjen, poliittisten palkkiovirkojen ja muiden korruptiohimmeleiden perkaamisessa on työtä kymmenille journalisteille useammankin elämäntyön täytteeksi. Rehellisyyden nimissä sanottuna tällainen taksisuhailujen kaltainen tai muu Suomessa vuosittain paljastuva korruptio ei kuitenkaan ole kuin jäävuoren huippu kaikesta siitä, miten veronmaksajien rahoja väärinkäytetään vallanpitäjien toimesta. Ja te, jotka ette ole kiinnostunut tutkivan journalistin urasta, niin voitte tulevissa vaaleissa vaikuttaa äänestyspäätöksellänne siihen, ettei häpeilemättömän korruption lankeavilla ihmisillä ole jatkossa asemaa julkishallinnossa sen enempää virkamiehinä kuin lainsäätäjinäkään. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava insinööri ja kokoomuksen kansanedustajaehdokas Uudeltamaalta. Mun markkinointi perustuu viestin leviämiseen sosiaalisessa mediassa ja puskaradiossa, joten just sun apu hyvän sanan levittämisessä on avainasemassa tässä meidän eeppisessä seikkailussa kohti eduskuntaa. Niinpä mä pyönkin sulta sen verran jeesiä, että jos videon aihe resonoi, hyvässä tai pahassa, niin muistata jättää kritiikin alla olevan kommenttikenttään, painaa peukkoa ylös tai alas ja jakaa videon erityisesti sun uusmaalaisille ystäville. Yhteistyöhön liittyen oli kyseessä sitten haastattelut, tapaamiset, kutsut tapahtumiin tai vaikka liittyminen meidän huippuvaalitiimiin, niin oothan yhteydessä sosiaalisessa mediassa tai lähetä sähköpostia osoitteeseen terestroika2019@gmail.com. Tuhannet kiitokset tuesta. Palataan asialle piakkoin. Se on moro.